Moi kaikille! Mun nimi on Leena ja tänään jumpataan kanarouvan koipireisijumppaa. Kanal ei tarvitse välttämättä olla tällaista hametta päällä niin kuin mulla on, mutta tämä laulu löytyy Jukka Salmisen levyltä Hevonen parturissa. Ja on varmaan osalle teistä tuttu, jos ollaan perhekerhossa tätä jumpattu tai jossain muualla. Mie menen kohta laittamaan ton musiikin tohon päälle. Niin älkää hämmentykö, minä häviän hetkeksi ruudusta. Mulla ei ole täällä kuvaajaa, eikä kaukosäätimiä, eikä sen sellaisia vempeleitä. Ja jos kovasti tykkäätte tästä, niin antakaa palautetta, niin voidaan jumpata lisääkin. Ja ihan omalla tyylillä se kanarouva keikistelee. Voi ottaa sellaiset ihanat nilkan ja ranteen ja sormien ojennukset sinne, jos haluaa. Sitten se kuopsuttelee maata, niin kuin kanat tekee. Mut sit se alkaa jumppaamaan, koska kanakin tietää sen, jopa kana, että jos haluaa pysyä hyvässä kunnossa, niin aina välillä on jumpattava. Unohtamatta lepoa ja muuta. Koipi ylös, koipi alas. Koipi toisen viereen palas. Reisi taakse, reisi eteen. Siinä ohjeet rouvan reteen. Ja nyt me mennään laittaa musiikin päälle ja kohta tanssitaan ja jumpataan. Täältä tulee pana rouva. Miten se kuopsuttaa maata? On oikein ylpeä. Tää on ainakin valkoinen kana. Taisi kukkokin tykätä
Toivottavasti oli kiva jumppa. Ja muistatte aina, että nämä tehdään omalla tyylillä. Ei haittaa, vaikka menee vähän tälle, niin kuin tämä ohjaajakin täällä. Ottoja oli takana noin 20, niin tämän nyt sitten kelpuutin. Heippa kaikille!